Hyvää päivää. Nyt on seuraava päivä ja mä oon täällä niin sanotussa haamuhotellissa nyt. Tän piti siis valmistua joskus vissiin 90-luvulla. Tätä ei koskaan saatu valmiiksi. Tää on siitä asti vissiin täällä ollut ja rapistunut. Tää on näyttääkin siltä, että tää on ollut aika kauan tyhjillään. Tässä on ilmeisesti vastaanottopiste. Saatanan iso kompleksi kyllä. Tässä on aula. Tuolla on jotain. Mitähän tuolla on? En tiedä näkyykö tässä kamerassa, mutta Herra Jumala. Tuo lattiamärkä. Siis tää on ihan mielettömän kokonaan. Vettä kattoo. Vettä tippuu kattilasta, kun vettä tippuu katosta. Ja tsiikatkaa nyt vähän. No. Ihan hyvän kokoisia huoneita, mitä nyt tulla. Parkki täällä ja tää on kyllä aika makea mesta kyllä. Tää on kyllä siis ihan wow. Yläkerta. Vielä ei ole haamuja näkynyt. Vielä ei ole haamuja näkynyt kyllä, mutta kyllä tää niinku ihan homettaa ja kaikkea. Mielenkiintoinen niinku siis tällainen paikka, että miksi tätä ei rakennettu koskaan loppuun. Totta kai rahat on voinut loppua, ihan mitä vaan voinut tapahtua. Kun ajattelee, että millainen paikka tää olisi ollut, kun taas saatu valmiiksi, niin huhhuh. Kun ilma tässä ei ole seiniä oikeastaan. Tässä on seinät on, mutta ikkunoita ei ole hirveästi. Tää on ihan kaikki tällaista ulkoilma-aluetta.
kyllä näissä maisemissa olisi kelpaisi herätä sitten mikä ettei. Sänky tossa noin, ovet auki ja Partsille vaan aamukahville. Kyllä. Aikamoinen mesta, pakko sanoa. Löytyisiköhän täältä vessaa jostain oman tähän. Vähän se olisi hätää. Mikäs tää? Tässä on joku baari ilmeisesti. Ulkoterassi olisi tässä. Onpas iso. Järkyttävä iso mesta kyllä. Ihan niinku saatanan iso mesta. Kattokaa nyt tätä kokoa. Täällä on tosi hiljaista, täällä ei niinku kuulu mitään ääniä. Pitkiä käytäviä, tää näyttää nää hirveen pitkiä. Pimeitä käytäviä. Hiekkaa lattialla ihan saatavasti. Tiedä mistä se on tullut. Wow. Oh shit. Täällä haisee paska. Ja täällä haisee kannabis. Vittu mä vihaan. Tuolla yhden käärmeen näin ja niin kyllä siis tällä sisällä vaan.
on kyllä iso paikka, pakko sanoa. Ei tässä ole mitään järkeä. Se voi olla. Kato sulle tuo. Wow. Mitähän täällä on? Mä tuonne uskalla mennä ylös katolle katsomaan mitä siellä on. Katsotaan ensiksi tää puoli. Mistähän tosiaan tää kaikki hiekka on tullut? Täällä on näköjään poltettu notskiakin. Eihän täällä nyt noin mitään tekemistä ole silleen muuta kuin katsella tyhjiä huoneita ja räntsistynyttä taloa, mutta kyllä tää nyt on jumalauta siisti mestari. Jos tuutte Balille, niin tulkaa nyt ihmeessä käymään täällä heti. Tuonne piti antaa 10 000 tonne vartijalle. Sai tulla sitten tänne sisälle kattelemaan. Sisälle kattelee tätä mestaa. Semmonen paikka se, ei täällä nyt mitään tekemistä on. Kunhan kattelee hylättyä taloa ja millainen tää on. Jos ootte Balilla, niin tulkaa käymään täällä ihmeessä, jos tällaiset paikat vaan kiinnostaa. Eihän siinä se kummempaa. Jos ei kiinnosta, niin sittenhän tänne ei kannata tietenkään tulla. Näitä on sanomattakin selvää, mutta mä nyt tulin käymään. Halusin nähdä millainen paikka tää on. Ja en mä nyt koko taloa tietenkään kiertänyt. Toinen paikka, mihin mä yritän ehtiä vielä tänään, en tiedä, se on niin saatana kaukana tästä. Katsotaan, ehinkö sinne vielä. Mä en tiedä paljon kello on. Paljon kello on nyt tällä hetkellä. Kello on 12, aurinko laskee 6.30. No joo, mä saadaan just ehkiä. Se on 1,5 tuntia ajomatka. Josta en kyllä tiedä sitten kuinka tarkkansa pitävä se on Google Maps, mutta se oli Coast Hotel, haamuhotelli. Ihan kiva paikka. En mä tänne asumaan tullut missään nimessä. Hotellissa ollut respassa ketään töissä, mutta sanotaan näin, että 4/5 kohde. Täällä on ympärillä vuoria, voi vuorille lähteä ajajille, tuolla voisi vesiputoksia vähän matkan päässä ja tälleen näin. Mutta nyt mä lopetan tän tähän ja jatkan matkaa. Näin me teemme.